Israel ja Hamas ovat sodassa. Syynä on Gazaa hallitsevan terroristijärjestö Hamasin hyökkäys Israeliin, jonka jälkeen Israelin johto on vannonut tuhoavansa Hamasin viimeiseen miehen. Gazassa ihmiset pakenevat kodeistaan, koska Israel valmistautuu hyökkäämään Gazaa maalta, mereltä ja ilmasta. Mennään nyt Israeliin Tel Aviviin. Siellä on toimittajamme Antti Kuronen. Hyvää huomenta, Antti. Huomenta. Mikä siellä on tilanne? Mitä yöllä on tapahtunut? Onko Israelin maahyökkäyksen alkamisesta mitä merkkejä? Israel ei ole siirtynyt joukoillaan rajan yli Gazan puolelle, mutta ilmaiskut ovat jatkuneet hyvin rajuina koko yön. Israelin tämä ilmahyökkäyskampanja, siis jossa pääosin hävittäjistä isketään, on ollut suurin, rajuin näissä Gazan sodissa viimeisen 10 vuoden aikana. Ja tänään ei vielä ole annettu uhrilukuja Gazasta, mutta jo eilen aamulla nämä uhrit ylittivät 2300. Ja varmasti tässä yön ja eilisen aikana uhreja on tullut paljon lisää. Maahyökkäys ei siis ole vielä alkanut. Mistä tämä odotus kertoo? Varmasti yksi syy on se, että tuolla Gazassa nytten valtava määrä ihmisiä on siirtymässä pohjoisesta kohti etelää tämän näiden erittäin rajujen ilmaiskujen pelottamina ja myös sen takia, että Israel on sanonut, että se minä hetkenä hyvänsä voi aloittaa tämmöisen suuren hyökkäyksen maalta, mereltä ja ilmasta, kuten Israel sanoo. Toinen asia on todennäköisesti myös se, että kulisseissa tietysti käydään hyvin paljon neuvotteluja, kansainvälisiä neuvotteluja tästä tilanteesta ja esimerkiksi Yhdysvaltain presidentti Joe Biden varoitti, että Gazan miehittäminen olisi huono idea. Ja tietysti kansainvälisessä yhteisössä on huolta siitä, että tämmöinen maahyökkäys voisi olla hyvin raju siviilejä kohtaan. Ja tietysti Israelille myös tämmöinen maahyökkäys on suuri riski, etenkin jos Israel haluaa mennä sisään kaupunkeihin, kuten Gaza Cityin, joka on suuri kaupunki, niin siinä vaiheessa varmasti Israelin armeijakin kokisi tappioita. Kuten mainitsit, Israel on jatkanut ilmahyökkäyksiä Gazaan. Se on sanonut tuhoneensa Hamasin kohteita ja viikonloppuna Israel kertoo tuhoneensa Hamasin taistelijoiden käyttämiä tunneleita. Mikä merkitys näillä tunneleilla on? Se varmasti on iso merkitys. Tunneleita on siis sellaisia, jotka menevät Gazasta ulos, jonka kautta on pystytty esimerkiksi tuomaan näitä aseita ja raketteja, joita Hamas ampuu Israeliin. Sitten on myös väitteitä ja epäilyä siitä, että esimerkiksi Gaza Cityssä on hyvin kattava tunneliverkosto, jota kautta Hamasin taistelijat pystyvät liikkumaan näkymättömissä. Ja nämä ovat tietysti asioita, jotka myös tekevät Israelin hyökkäyksestä vaikeampia. Israel on kehottanut Gazassa asuvia ihmisiä poistumaan kodeistaan ja siirtymään Gazan kaistan eteläosiin. Tämä evakuointikehotus annettiin jo perjantaina. Sen jälkeen evakuoinnin takaraja on siirretty eteenpäin. Israel sanoi, että se ei halua, että siviilit jäävät hyökkäyksiin jalkoihin. Kerro, mikä on siviilien tilanne tämän sodan keskellä? Todella vaikea tietysti. Israelhan sulki sähkön, veden tässä jo useita päiviä sitten. Ja sitten on nämä erittäin rajut ilmaiskut, sairaalat täyttyvät ihmisistä. Eilen Israel sanoi, että se antaa yhden vesipisteen, sallii yhden vesipisteen avaamisen Etelä-Gazassa ja Etelä-Gazaan mahdollisesti sallitaan humanitaarisen avun tulo, koska sinne on pakkautunut 500 000 ihmistä on paennut Etelä-Gazaan eri tietojen mukaan.
Kiitokset Antti. Tällä erää palaamme asiaan myöhemmin. Jatketaan Israelin tilanteesta täältä studiosta. Tervetuloa studion Lähi-idän tutkimuksen professori Hannu Juusola Helsingin yliopistosta. Kiitoksia. Sekä sotilasprofessori Marko Palokangas Maanpuolustuskorkeakoulusta. Kiitoksia. Niin, Israelin johto on vannonut pyyhkivänsä Hamasin maailman kartalta. Nyt jo useita päiviä on odotettu Israelin aloittavan tämmöisen suuremman maahyökkäyksen Pohjois-Gaasaan. Miksi maahyökkäystä ei ole vielä aloitettu, Hannu Juusola? Israel on vedonnut muun muassa säähän. Mä luulen, että olennaiset syyt on se, että tämä diplomaattinen prosessi käy tällä hetkellä hyvin kuumana ja sillä pyritään toisaalta mahdollistamaan gaasalaisten pääsemistä turvaan. Sitten käydään neuvotteluja. Toinen keskeinen asia on pyrkimys estää konfliktin leviäminen laajemmin. Toinen merkittävä syy voi olla se, että Israelin armeijalla on ollut tässä tavattoman lyhyt valmistautumisaika ja tämä on vaarallinen, vaikea operaatio ja ylimääräinen aika on varmasti tarpeen siinäkin mielessä. Niin, kenen etu on, että tämä maahyökkäyksen aloittaminen venyy? No yhtäältä se kyllä on Israelin etu, koska se valmistautumisaika on silloin pidempi. Ja kuten Hannu Juusola tuossa hyvin sanoi, niin viikko valmistautua 3 puolustushaaran yhteisoperaatioon on kovin lyhyt aika, että siinä mielessä se voi olla parempi Israelille, että se aika on vähän pidempi. Niin, viikonloppuna ilmaiskut kuitenkin jatkuivat kovina. Millainen vaikutus niillä on ollut? No kyllä sinne Gaasan alueelle, varsinkin pohjoisosiin, ne ilmaiskut on tosiaan vaikuttaneet ja tuhonneet sitä infraa. Se, miten se valmistaa nyt siihen tulevan hyökkäykseen, niin sitä voidaan tietysti vielä arvioida, mutta Israel pyrkii valmistelemaan taistelutilaa tulevaa operaatiota varten. Ne iskut on ollut kovempia kuin esimerkiksi Yhdysvaltojen ja liittolaisten iskut Rakkaan ennen kuin sinne mentiin. Eli tässä on nyt tai enemmän kuin Yhdysvalto iski Afganistanin, joka on valtavan suuri maa, niin kokonaiseen vuoteen. Eli, ja tässä on kysymys viikon ajasta. Eli nämä on ollut kovimpia, mitä Israel on koskaan Gaasaan kohdistanut. Mikä niiden vaikutus on sitten niin muihin kuin siviileihin, niin sitten se nähdään siinä vaiheessa, kun hyökkäys alkaa. Niin, Israel tosiaan kertoo tuhoavansa Hamasia maalta, mereltä ja ilmasta, niin millaista operaatiota on vielä luvassa? No jos katsotaan kokonaisuudessaan sitä operaatiota, mitä nyt Israel valmistelee, niin se tulee olemaan hyvin vaikeaa. Ensinnäkin Gaasa ja sen pohjoisosa, jonne varmasti painopiste suuntautuu, niin on rakennettua aluetta. Taistelun rakennetulla alueella, eli kaupunkiympäristössä, on äärimmäisen haastavaa. Se on käytännössä etsiä tuhoa operointia. Toinen, niin kyseessä on epäsymmetrinen taistelu, niin voimasuhteeltaan kuin taistelutavoiltaan. Hamas taistelee yksittäistaistelijoiden tämmöisen vähän terroristityyliin, ja Israel pyrkii taas sitten ehkä enemmän tämmöiseen tavanomaiseen taisteluun. Ja siinä mielessä edessä ei tule olemaan kummallekaan osapuolelle kovin helppo operaatio. Israel on tietoinen siitä, että siitä lähtien, kun Israel ensimmäisen kerran meni sinne myös maajoukkoon, siinä vaiheessa Hamasin sotilaat vielä haihtuivat ja vaihtoivat siviilivaatteet. Mutta näiden vuosien kuluessa Hamasin taistelukyky on mitä ilmeisemmin kasvanut selvästi. Ja 2014, kun Israel meni sinne viimeksi maajoukoilla, niin Israelin tappiot olivat suhteellisen kovia. Eli kyllä he ovat tietoisia siitä, että tämä ei ole mikään piknik, vaan se on verinen operaatio myös ajatellen Israelin armeijaa. Mm. No USA:n läsnäolo Välimerellä vahvistuu, kertoivat lähettävänsä jo toisen tukialuksen tuolle Välimerelle. Mistä tämä kertoo? No kyllä se kertoo siitä, että Yhdysvallat, joka siis on voimakas Israelin tukija ollut aina, ja nyt tämäkin tilanne osoittaa sen, niin Yhdysvallat pyrkii tietysti luomaan tasapainoa sinne alueelle osoittamalla sotilaallisen voiman läsnäoloa. Se pyrkii myös estämään eskalaation siten, että Iran puuttuisi tilanteeseen, ja Syyria on siinä välissä, joka tietysti niin on yksi maantieteellinen alue, jota Yhdysvallat pyrkii tällä läsnäoloa rauhoittamaan. Niin, Yhdysvaltain ulkoministeriön mukaan tosiaan ulkoministeri Antony Blinken palaa Israeliin tänään lisäneuvotteluja varten. Myöskin mediatietojen mukaan Biden harkitsisi lähipäivinä Israelin matkaamista.
miksi näin korkean tason vierailuja nyt suunnitellaan? Pelaako Yhdysvallat tietyllä tavalla tässä aikaa lisäneuvotteluille? Joo, kyllä Yhdysvallat on nyt selvästi, kun tähän lähdettiin, Yhdysvallat antoi 100-prosenttisen tukensa Israelin operaatiolle, tavallaan niin ikään kuin vapaat kädet. Se tukee edelleenkin sitä luonnollisesti, mutta on alkanut huolestumaan ja pikkasen tullut sen tyyppistä kieltä, jossa korostetaan sitä, että on rajat sillä, mitä voidaan tehdä. Yhdysvallat pyrkii selvästi rajoittamaan tätä konfliktia, ennen kaikkea sitä, ettei se leviäisi. Nämä lentotukialukset ovat yksi keino siihen, diplomatia on toinen keino. Eli pyritään siihen, että saataisiin aikaan jonkinnäköinen tie ulos tästä myös. Se että maahyökkäys tulee, niin on lähes varmaa, mutta että siitä pitäisi päästä eteenpäin. Ja siinä varmasti Yhdysvaltain diplomatia käy kovilla kierroksilla. Niin, kuinka todennäköistä on, että alueella syttyy ihan täysin tänne sota lähipäivien aikana? No nyt ensin täytyy katsoa sitä operaatiota. Se näyttää kyllä kaikki ne valmisteluineen väistämättömältä. Ja Israel tulee tekemään jonkinlaisen operaatio. Se, että mikä sen operaation laajuus ja voima sitten on, niin se vain aika näyttää. Aika paljon kyse on siitä, että mitä Israel tavoittelee tällä. Minkälaisen loppuasetelman se haluaa saada aikaiseksi Gazassa ja koko Lähi-idässä. Pyrkiikö se rajoittamaan sen vai miten se hallitsee eskalointia myös? Mitä tästä voi päätellä vaikkapa historian puolelta? No, mitä Israel haluaisi? Jos ajatellaan Gazaa, niin Israelin hyökkäykset on ollut aina rajattuja. He eivät ole halunneet ottaa sitä riskiä poliittista ja sotilaallista, että he pyrkisivät tuhoamaan Hamasin ja ottamaan Gazan uudelleen haltuunsa. Nythän Israel on myös korannut, että he eivät tule miehittämään Gazaa uudelleen. Se ei missään tapauksessa ole heidän intressissä. Mutta ongelma on se, että jos Hamas tuhotaan sotilaallisesti ja mahdollisesti myös poliittisesti, tai siitä tulee hyvin heikko, niin mitä sen jälkeen? Kuka ottaa vastuun Gazasta? Ja se on suuri kysymys tässä. Israelin ajattelu on ollut sen tyyppistä vuosien kuluessa, että jos arabivaltiot voisivat ottaa sen väliaikaisesti haltuun turvajoukoilla tai, ja sitten se siirtyisi palestinaishallinnolle. Mutta tämä on paljon helpommin sanottu kuin tehty. Siihen ei ole ollut halukkuutta ja myöskään palestinaishallinto ei kovin herkästi sinne haluaisi siirtyä ikään kuin Israelin voiton siivin. Niin tässä tosiaan useat poliittiset johtajat ovat vierailleet Lähi-idässä ja olleet yhteydessä Israelin hallintoon. Millaisia intressejä tähän tilanteeseen liittyy länsimaiden osalta? No, länsimaiden osalta. Ja myös Lähi-idän. Jos ajatellaan länsimaita, niin länsimainen on tietysti se, että länsimaat ovat tukeneet Israelin oikeutta tässä hyvin voimakkaasti, mutta samanaikaisesti niiden intressi on selvästi se, että tämä ei leviäisi ja se, että tämä ei jatkuisi kovin kauan. Tämä on se pyrkimys, kuinka hyvin sitä siihen pystytään tai toimitaan sen eteen, niin jää nähtäväksi, mutta se on ilman muuta se intressi. No, Iran on varoittanut muun muassa kauaskantoisista seurauksista, jos Israelin pommitukset Gazaan eivät lopu. Ja Yhdysvallat taas on kehottanut Irania pysymään erossa tapahtumista. Niin mikä Iranin osuus on? Mitä siitä tiedetään? No, ainakin se tiedetään, että Iran on tukenut Hamasia jo pitkän aikaa. Vaikka itse asiassa taisi olla eilen, että YK:ssa Iran ilmoitti, että se ei enää suoraan osallistu tähän Israelin ja Hamasin väliseen sotaan, mutta vähintäänkin epäsuorassa se tukee. Iranin taustalla on myös Venäjä, ja Venäjä tukee osin epäsuorasti myöskin Hamasia. Tämä täytyy muistaa, tilanteessa, jossa nyt eletään, niin on paljon etua Venäjälle, koska huomio on siirtynyt pois hetkeksi Ukrainasta. Eli kyllä tässä on hyvin moniportainen ja monitasoinen maailmanpoliittinen tilanne tällä hetkellä käsillä. Jos ajattelen Iranin roolia, niin siinä olennainen aspekti on se, että he pystyvät aiheuttamaan, laajentamaan tätä konfliktia merkittävästi. He pystyvät vaikuttamaan Hezbollahiin, ja Hezbollahin hyökkäys johtaisi sitten hyvin helposti suureen sotaan. Mutta eri asia on sitten, ryhtyykö Iran siihen, koska Hezbollahin aseet ja muut ovat ensisijaisesti tarkoitettu suojelemaan Iranin ydinohjelmaa, ja se on Iranin silmäterä, että siinä on plussansa ja miinuksessa heidän kannaltaan, kuinka suuria riskejä hekään ovat valmiita ottamaan. Niin, tämä konflikti on jo lähtenyt leviämään naapurimaiden puolelle Libanonin ja Israelin välisellä rajalla. Israel ja nimenomaan Hezbollah-järjestö
ovat tulit tänne puolia toisin, niin millaisia konfliktin laajenemisen riskejä tässä näette? No jos todellakin käy niin, että kun Israel ryhtyy maahyökkäykseen, niin siinä vaiheessa Hezbollah mahdollisesti tai Iranin käskystä tai itsenäisesti ryhtyy hyökkäykseen, niin sota tulee samantyyppiseksi kuin 2006, jolloin se johti sitten käytännössä Israelin hyökkäykseen Libanonissa, ja se on sitten, tekee tästä konfliktista huomattavasti vielä suuremman. Hezbollahin aseet ovat moninkertaisesti vahvempia kuin Hamasin, ja se pystyy vahingoittamaan Israelia myös paljon enemmän. Kuinka todennäköisenä pidätte sitä, että Israel käy lopulta sotaa ainakin näillä kahdella rintamalla? No vähintään yhdellä rintamalla. Tämä yhteisoperaatio todennäköisesti alkaa kyllä lähipäivinä. Kaikki sen eteen tehdään, että alkaa. Mä näen kyllä vielä yhden tärkeän asian, että toi Hamasin mahdollisuus vaikuttaa maailmanlaajuisesti terrorismin kasvu on yksi paha ikään kuin eskalaation aste. Niin, tässä riskinä nähdään, että juutalaisvastaisuus, rasismi ja islamistinen äärijärjestötoiminta tässä nostaisi päätään. Mennään vielä näihin Gazan siviileihin. Arviolta 1 000 000 ihmistä on YK:n mukaan joutunut jättämään kotiinsa. Millainen vaikutus Pohjois-Gazan evakuoineilla on jo valmiiksi hankalaa humanitaarisen tilanteeseen, varsinkin kun samalla tiedetään, että Israel saartaa Gazaa? No se on tietysti täydellinen katastrofi, kun he joutuvat lähtemään sieltä, ja nämä siirtymiset ovat vaarallisia. Meillä on tietoja iskuista, joita kohtaan näitä siirtyjiä on kohdistettu joko Hamasin tai Israelin taholta. Tiedot ovat epävarmoja, ja siellähän on hyvin paljon huonossa kunnossa olevia lapsia, vanhuksia, sairaita, jotka pitäisi siirtyä sitten näissä olosuhteissa. Että se on väistämättä katastrofi, eikä Etelä-Gazassa ole sellaisia olosuhteita, että se pystyisi ottamaan tällaisen väestön vastaan. Niin, kansainvälisen oikeuden ja tietysti sodan oikeussääntöjen mukaan siviileitä kohdistettavaa väkivaltaa tulee kaikin tavoin välttää. Ja tietysti siinäkin on tässä nyt Israelin operaatiossa kyse, että mitä pidemmälle saadaan siviilit evakuoitua sieltä Gazasta, niin sitä todennäköisemmin sillä operaatiolla on niin sotilaallisesti onnistumisen edellytykset ja pyritään välttämään siviiliuhreja, mutta kyllä me tulemme näkemään humanitaarista kriisiä ja katastrofia tässä tulevina päivinä, ikävä kyllä. Niin millainen tehtävä se on Israelille pitää kiinni näistä kansainvälisen oikeuden ja sodan säännöistä tällaisella alueella? Ei se mahdoton tehtävä ole, mutta erittäin vaikea. Et väistämättä on mahdollista, että siellä nähdään siviiliuhreja ja sivullisia tappioita. No Gaza ja Egyptin välisen Rafahin rajan yli ei ole tiettävästi päässyt, ja myös humanitaarinen apu odottaa rajalla Gazaan pääsyä. Niin, mitä luulette, tuleeko Egypti pitämään tässä pintansa vai saadaanko tuota rajaa avattua? Tässä on ollut tavallaan kaksi näkemystä. Egypti on vaatinut, että se apu, jota on ollut kasattuna Rafahin puolelle, niin se päästäisiin sisään Gazaan ja autettaisiin pakolaisia siellä. Israel on kieltäytynyt. Israel puolestaan vaatii, että Egypti aukaisee Rafahin ja pakolaisia pääsee sinne ja sinne järjestetään heille olosuhteet. Veikkaisin, että Egypti on sen tyyppisessä poliittisessa asemassa, jossa vaiheessa antaa tässä periksi ja ainakin osa pakolaisista siirtyy sinne. Siihen liittyy hyvin paljon pelkoaskeja palestiinalaisille itsellään, että egyptiläisille, että tämä on ikään kuin lopullinen ratkaisu, että he eivät koskaan palaa. Tämä on se yksi suuri kysymys taustalla. Ja nyt täytyy muistaa se, että terroristijärjestö Hamas käyttää myös siviilejä ihmiskilpinä ja suojatakseen omaa toimintaansa. Se tietää, että Israelin vastaisku on entistä vaikeampi niin kauan kuin siviilit on siellä alueella ja etenkin siellä Gazan pohjoisosissa. No, jäämme seuraamaan tilannetta, miten se kehittyy lähiaikoina ja lähipäivinä. Kiitoksia tästä teille. Kiitos. Kiitos. Täällä studiossa keskustelemassa kanssamme akatemiatutkija Timo Miettinen Helsingin yliopistosta. Huomenta. Huomenta ja tutkija Katalin Mikloshi Helsingin yliopiston Aleksanteri-instituutista. Tervetuloa. Huomenta. Todellakin. Ovensuu-kyselyjen mukaan oppositio olisi nyt saamassa enemmistön 248 paikkaa 1460 paikkaiseen parlamentin alahuoneeseen. Millainen muutos tämä olisi, jos tulos pitää? Jos tulos pitää, se on dramaattinen muutos, koska
nyt sitten korjataan sitä oikeusvaltioheikentämispolitiikkaa ja EU-vastainen politiikkaa. Eli tämä vaikuttaisi kyllä myös alueellisesti hyvin paljon, koska se tarkoittaa sitä, että Puola pikkuhiljaa palaisi taas Euroopan unionin arvojen tiellä. No tätä voi, jos EU-näkökulmasta asiaa katsoo, niin tässä on varmaan kaksi aspektia. On ensinnäkin se, että mitä Puola nyt tekee ja mitä Puola mahdollisesti saa EU:lta. On esimerkiksi näitä elpymisrahaston maksatuksia on pidätetty tällä hetkellä, ja jos nyt valta vaihtuisi ja tulisi uusi hallitus, niin mahdollisesti esimerkiksi näitä rahoja pystyisi vapauttamaan. Samoin nämä oikeusvaltioon liittyvät ongelmat, niitä pystyttäisiin lähtemään ratkaisemaan. Mutta sitten on toisaalta niin kuin EU:n päätöksenteko, eli Puola ja Unkari on monessa kysymyksessä blokanneet EU:n päätöksentekoa, erityisesti mitä tulee ulkosuhdekysymyksiin, samoin muuttoliikkeiden hallintaan. Ja tämä on sellainen, että jos tämä lukko saadaan avattua, niin sillä on totta kai paljon merkitystä ja vaikutuksia EU:n kannalta. EU:ssa tietenkin tätä vaalia on seurattu silmä kovana, mutta mikä tässä on se syy, minkä takia kansa on äänestänyt nyt? No pääasiassa, jos Ovensuun kysely pitää paikansa, nuoremmat äänestivät niin hallitusta vastaan, nykyhallitusta vastaan, eli alle 50-vuotiaat, jotka ja kaupunkilaiset, elymystö, korkeasti koulutetut tai koulutetut ihmiset, jotka halusivat muutosta siihen menoon. Ja mielenkiintoista on, että kampanjan aikana nousi Unkarin tie hyvin, hyvin olennaisesti. Ja Unkarilla peloteltiin kansaa, että jos nyt oppositio ei voita, se tarkoittaa, että ei koskaan voi vaihtaa tätä valtaa enää. Onko tässä kuinka todennäköistä nyt, että valta oikeasti vaihtuu Puolassa? Kuitenkin tämä laki- ja oikeuspuolue sai eniten ääniä. No ensinnäkin kysymys siitä, että kuinka monet puolueet ovat päässeet oikeasti vaalikynnyksen yli, koska se on 5% puolueelle ja koalitiolle 8%. Se on aika korkea. Ja kysymys on, että esimerkiksi, että pääsikö tämä vasemmisto liittymä, puolueliittymä ylipäätänsä, koska se on lähellä 8% ainakin Ovensuun kyselyn perusteella. Eli kuinka monta oppositiopuolue onkaan loppujen lopuksi PCT:n parlamentin seimin? Nyt sekä Jaroslav Kaczynskin johtama laki- ja oikeuspuolue että Donald Tuskin johtama kansalaisfoorumi ovat julistaneet vaalivoittoa, niin kumpi tässä nyt on enemmän voittanut, jos näin voi vertailla? No kyllä mä ajattelen, että tällä Tuskin johtamalla oppositiokoalitiolla kolmen puolueen ryhmittymän liitolla, niin on tällä tuloksella paremmat mahdollisuudet yrittää sitä hallituksen muodostamista ehdottomasti. Tietysti Puola on edelleen hyvin jakaantunut maa, ja monet näistä kysymyksistä, niin ne on edelleen pöydällä, ja esimerkiksi maanviljelijöiden asema, joka on ollut hyvin keskeinen laki- ja oikeuspuolueelle, niin tulee jatkumaan pöydällä. Mutta kuten tässä aikaisemmin nähtiin, niin on monta kysymystä, joissa he ovat vielä samaa mieltä, esimerkiksi nämä muuttoliikkeisiin liittyvät kysymykset. Mutta ehkä laajemmin, jos ajattelee, että mikä se suuri tarina tässä vaalissa oli, niin tässä ei oikeastaan äänestetty enää vain yksittäisistä asiakysymyksistä, vaan niin kuin Katalin vähän tässä sanoi, niin tämmöisestä niin kuin suuremmasta tarinasta siitä, että mihin Puola on menossa, mikä on Puolan tulevaisuus. Ja tässä se ehkä suuri ratkaisu tehtiin nimenomaan tämmöisen konservatiivisen, autokraattisen, unkarilaisen tien välillä ja sitten ehkä enemmän tämmöisen eurooppalaisen liennyttävän tien välillä. Mutta suurten koalitioiden vaara on, että niitä on hyvin vaikea pitää joka päivässä päätöksenteossa kasassa, joka tarkoittaa esimerkiksi Slovakian tapaista hallituksen hajoamista suhteellisesti lyhyen ajan jälkeen. Eli tässä on vaarana siinä, että kun on liian laaja koalitio, jossa on vasemmistopuolueet, konservatiivit, liberaalit, kaikki on yhdessä, niitä on hyvin vaikea hallita, jolloin on vaarana se, että jos hallituskoalitio tai uusi hallituskoalitio hajoaa, sitten tulee tämä vanha laki- ja oikeus ja myös eri oikeisto ryminälle takaisin valtaan, mitä on nähty Slovakiassa juuri.
että tämä on, ei ole vielä loppuun pelattu peli, jos ylipäätään se koalitio syntyy. Niin, tämä on hyvä huomio, että tosiaan jos katsoo esimerkiksi talouskysymyksiä, niin kyllähän nämä opposition puolueetkin on aika kaukana toisissaan monissa asioissa, että mikä heitä yhdistää on nimenomaan tämä laki- ja oikeuspuolueen vastustaminen. Ja nyt nähdään se, että onko tämä ikään kuin eurooppalaisen tien tukeminen, onko siinä ikään kuin tarpeeksi liimaa, joka pystyy sitten tämän tyyppisen koalition pitämään kasassa. Mm. Tuossa vähän, Timo Miettinen, tätä avasitkin, mutta mitä tämä tarkoittaisi Puolan suhteelle ihan käytännössä Euroopan unionin kanssa, jos nyt oppositiopuolueet pääsevät valtaan, eli valta vaihtuu Puolassa? No kyllä Puolan tapauksessa keskeinen kysymys on ehdottomasti ollut tämä oikeusvaltiokehitys. Osin myös demokratiakehitys, mutta ennen kaikkea nämä oikeusvaltioon ja oikeusjärjestelmään liittymät reformit, jossa Puola on ajanut mallia, jossa ikään kuin oikeuslaitokseen pyritään muodostamaan aika vahva poliittinen kontrolli. Ja tällä on niin kuin oma historiansa Puolan omassa sosialismin jälkeisessä ajattelussa, jossa on ajateltu, että nämä tuomarit edustaa jollain tavalla vanhaa sosialistista menneisyyttä ja ikään kuin sitä kautta pitää saada parlamentaariseen kontrolliin. Mutta että jos tämä ensinnäkin saataisi käännettyä tämä suunta, niin se sitten antaisi, ensinnäkin vapauttaisi monia näitä rahakysymyksiä ja poistaisi näitä erilaisia sakkoja, joita Puolalle on asetettu tämän oikeusvaltiokehityksen nojalta. Ja kuten ollaan nähty viime vuosina, Euroopassa on pyritty vahvistamaan tätä periaatetta, että EU-rahoitus kytketään vahvemmin tähän oikeusvaltion kunnioittamiseen. No sitten on tosiaan tämä niin kuin muu päätöksenteko, jossa selkeästi Puola ja Unkari on jarruttaneet monia uudistuksia, ja jos Unkarilta poistuisi tämmöinen keskeinen tukija, niin kyllä se tietysti varmasti herättäisi myös, tai antaisi, näyttäisi Orbanin ikään kuin uudessa valossa myös kotimaisessa politiikassa. Nämä vaalit kehystettiin tällaiseksi eräänlaiseksi vedenjakajavaaleiksi Puolan EU-suhteen osalta. Jos kansalaisfoorumi nyt tämän voittaa, niin suhteet tulisivat lämpenemään, mutta onko se ihan näin? No oikeastaan tämä on jännästi. Kansalaisfoorumi on yhtä oikeistolainen tai keskusto-oikeistolainen, että loppujen lopuksi Puolassa on hyvin marginaaliset ovat sellaiset puolueet, jotka ovat liberaaleja. Et pääasiassa ne suuret puolueet ovat tavallaan keskusta-oikeisto, maltillinen oikeisto tai enemmän konservatiiviseen suuntaan. Mä luulen, että kyllä kansalaisfoorumi varmaankin korjaisi välit, koska se oli se agenda, se tärkein kampanjan päämäärä. Ja itse asiassa paljon helpompi korjata oikeusvaltio-ongelmat kuin olisi Unkarissa, koska tässä on pääasiassa vain tuomaristo vapaudesta kyse, mutta media ei ole kontrolloitu niin kuin Unkarissa. Kansalaisjärjestöt eivät ole ikään kuin samalla tavalla vallan monitorin alla. Eli tässä on vielä paljon voimakkaammin tai vahvempia on demokratian instituutiot, eli paljon pienemmällä työllä saadaan korjatuksi tämä linja. No, otetaan nyt yhteys Kiovaan, jossa Puolan vaaleja on seurannut toimittajamme Maksim Fedorov. Huomenta. Huomenta. Niin, onko Puolan vaalitulosta siellä jo kommentoitu Ukrainassa? No, virallisilta tahoilta ei ole vielä ehtinyt tulla mitään kommentteja, koska kuten täällä sanottu, niin kuin virallisia vaalituloksia ei ole vielä tullut, mutta kyllä ensimmäisiä ovensuukyselyjä on jo ehditty uutisoida laajasti täällä Ukrainassa, ja otsikoihin nousi ainakin kaksi asiaa. Se, että tähän asti jo maata johtanut laki- ja oikeuspuolue on voittanut jälleen kerran vaalit nimellisesti keräämällä suurimman äänipotin, ja sitten toiseksi se, että konfederaatio, joka olisi voinut laki- ja oikeuspuolueen kanssa muodostaa oikeistohallituksen, niin ei ole onnistunut keräämään tarvittava määrä ääniä, ja liberaali oppositio saattaa suistaa Kaczynskin puolueen vallasta. Ja ukrainalaisten politiikan tutkijoiden mukaan Donald Tuskin muodostama hallitus olisi paras vaalitulos Ukraina kannalta, sillä se vähentäisi sellaisten hahmojen kuin Robert Fico tai Viktor Orbanin vaikutusta yleiseurooppalaisen politiikkaan. Niin, tosiaan Ukrainan tuki on ollut yksi vaaliteemoista, niin millä mielellä siellä on tätä vaalitaistelua seurattu?
No vaikka Ukraina oli suurena vaaliteemana Puolassa, niin Ukrainan johto ja Ukraina yleisesti on yrittänyt pitää vähän etäisyyttä siitä, olla sekaantumatta siihen tai kommentoimatta sitä liikaa. Ukrainalaiset ovat korostaneet, että jokaisella maalla on itsemääräämisoikeus ja että Ukrainalla on yksittäisistä erimielisyyksistä huolimatta erittäin hyvät suhteet Puolaan, mutta kyllä tätä vaalitaistoa on seurattu kiinnostunein ja huolestunein mielen, sillä Puolan rooli on noussut sodan myötä ja esimerkiksi suurin osa ase- ja muista apukuljetuksista kulkee Ukrainan Puolan kautta. Ja sen lisäksi Puolassa asuu noin 1 000 000 Ukrainan kansalaista, joiden kohtalo ei ole yhdentekevä Ukrainalle. Niin. Mikä tilanne siellä Ukrainassa rintamalla tällä hetkellä oikein on? No, tilanne rintamalla on viikon sisällä muuttunut sillä tavalla, että venäläiset ovat aktivoituneet kahdessa kohtaa. Ne yrittivät hyökätä Harkovan alueella sijaitsevan Kupianskin kaupunkiin ja sitten Donetskin esikaupunki Avdiivkaan, joka on ollut jo pidemmän aikaa sellaisessa puolisaarrossa. Mutta ainakin amerikkalaisen ajatushautomo, Hautomon Institute for the Study of War, Warren venäläisten hyökkäysyritykset Avdiivkan epäonnistuvat, sillä ukrainalaiset olivat valmistautuneet tässä niihin. Niin, Ukrainan tilanne on ehkä jäänyt tässä uutisoinnissa ainakin Israelin ja Palestinan kriisin jalkoihin, niin ovatko ukrainalaiset huolissaan siitä? Kyllä ollaan. Ukrainan johto sanoo, että länsikumppanit vakuuttelevat jatkavansa Ukrainan tukemista niin kauan kuin on tarpeen, mutta kukaan ei tiedä, kuinka pitkään sotatoimet Lähi-idässä jatkuu. Ja jos sota pitkittyy siellä, niin Israel saattaa tarvita paljon ammuksia ja tarvita lentokoneita, ja ne taas saattaa olla poissa Ukrainan tuista. Ja sen lisäksi Ukrainassa on nähty, kuinka nopeasti maailman median huomio siirtyy Ukrainasta poispäin sinne Israeliin. Kiitoksia, Maxim. Jatketaan vielä studiossa aiheesta. Tosiaan vaalien alla Puolan pääministeri kyseenalaisti aseellisen tuen Ukrainalle puolalaisille uutistoimistolle antamassaan haastattelusta, niin miten, jos tämä ovensuukyselyjen tulos lopulta pitää, niin miten se tulee heijastumaan Puolan suhteessa Ukrainaan ja erityisesti tähän Ukrainan tukemiseen? No, mä sanoisin, että tämä ei ole se kysymys, jossa te suurimmat muutokset tapahtuu. Oikeastaan tämä pääministerin lausuntokin kuvasi pikemminkin asian tilan kuin esitti jonkun uuden vaatimuksen. Hän totesi sen, että Puola on lähestulkoon antanut kaiken, mitä pystyy, ja nyt pyrkii sitten pikemminkin täydentämään varastoa ja modernisoimaan asevoimiaan. Ja viimeinen aseapupaketti on tainnut lähteä huhtikuussa, ja sen jälkeen mitään ei ole tullut. On totta, että Ukrainan suhteen Puola on ollut hyvin merkittävä tukija aseellisesti, rahallisesti näiden pakolaisten vastaanottajana. Mutta sitten on muutamia kysymyksiä, jotka on ollut hankalampia. Esimerkiksi tämä tullivapaus ukrainalaisille tuotteille, joka on sitten Puolan viljelijöille ollut hyvin hankala, koska se on sitten haitannut myös Puolan omaa maataloutta. Niin, lokakuun alussa Puola ja Ukraina pääsevät yhteisymmärrykseen nimenomaan näistä viljakuljetuksista. Mutta millainen muutos mahdollisesti Puolan ja Ukrainan suhteisiin on luvassa, jos valta vaihtuu? Me on sitä mieltä, että joka tapauksessa Ukraina olisi tuettu edelleen. Kysymys on, että annetaanko niitä uusia aseita, koska Puolahan on tukenut yli 3 miljardilla eurolla vuoden sisällä Ukrainaa. Eli tämä vanha valta on tukenut ihan 2015 lehtien. Eli voidaan sanoa yksiselitteisesti, että Puola tulee seisomaan joka tapauksessa Ukrainan puolella. Kiitoksia näistä, Katalin Miklosi ja Timo Kettinen. Kiitos.